Onko tämä edustuskulu aina kirjanpidossa, jos minä juon asiakkaan kanssa lasillisen olutta? Vastaus on, että ei ole. Toki joskus on, mutta ei aina. Eli jos meillä tulee asiakkaalla kirjanpitoon kuitti, jossa lukee, että edustus, niin se ei ole riittävä selvitys vielä, että kuitti on kirjanpitokelpoinen. Eli kuitissa pitää olla yritys ja asiakkaan nimi, kenen kanssa ollaan oltu viettämässä iltaa tai mistä tämä kuitti on muodostunut. Onko se aina edustusta, jos siinä kuitissa on alkoholia, niin vastaus on, että ei ole. Ei läheskään aina. Joskus on, mutta se riippuu siitä tapahtuman luonteesta. Esimerkiksi jos yhtiö pitää henkilöstöjuhlia, kustannukset on täysin vähennyskelpoisia yhtiön verotuksessa ja kirjanpidossa, kun puhutaan yhtiön henkilöstöön kohdistuvista henkilökuntajuhlista, kuten kesäjuhlat ja pikkujoulut. Ja myös alkoholin osalta tämä on täysin vähennyskelpoinen arvonlisäverotuksessa ja tuloverotuksessa. Ja se, että kun puhutaan edustuskuluista, niin edustaminen ei ole koskaan omaan henkilökuntaan kohdistuvaa, vaan se on aina ulkopuoliseen tahoon, yhteistyökumppaneihin ja sidosryhmiin. Eli jos kirjanpitoon tulee edustuskuluja, jossa on ruokailuja ja juomia, niin se tarkoittaa, että silloin on käyty asiakkaan tai yhteistyökumppanin kanssa viettämässä iltaa ja se tapahtuman luonne on semmoinen, että se ei ole enää neuvottelemista, että silloin se on mennyt niin kuin juhlimisen pitemmän illanvieton puolelle. Eli monesti nämä edustuskulut, ei voi yleistää, mutta monesti nämä ajoittuu niin kuin iltamyöhään ja yöaikaan, että silloin se ei ole enää tyypillisesti niin kuin markkinointikulu- tai neuvottelukulutyyppistä. Että markkinointikulut on taas semmoisia, että ne ei ole niin kuin taas edustuskuluja ollenkaan, vaan markkinointitilaisuus kohdistuu, se on niin kuin, voidaan puhua semmoisesta yleisestä tilaisuudesta, mihin on voinut ilmoittautua esimerkiksi kutsun perusteella tai muuten. Ja täällä mitä sitten niin kuin markkinointitilaisuuden järjestäjäyhtiö tarjoilee, on se sitten pienimuotoista alkoholia tai ruokailua, niin nämä on tietysti täysin vähennyskelpoisia tämän järjestäjän taholta. Milloin kulut on neuvottelukulua ja milloin ne on edustuskulua, niin tämä on niin kuin aika semmoinen aika häilyvä käsite ja monesti joudutaan käyttää tulkintaa ja rajavetoa ja myöskin niin kuin, jos ajattelee ihan viranomaisen kannalta, että Verohallintohan hyvin pitkälle myös tulkitsee näitä asioita. Ja näkisin kuitenkin, että Verohallinto ei voi päättää tai ottaa kantaa siihen, että onko tämä yrityksen järjestämä tilaisuus, onko se edustamista vai neuvottelukulua vai markkinointikulua. Että kyllä se lähtökohtaisesti mä näen, että se lähtee niin kuin yrityksen tarpeesta ja se on yrityksen näkemys, minkä luonteinen tilaisuus tämä on. Ja jos tämä on tarpeeksi hyvin dokumentoitu ja kirjanpitoon liitetty tarvittavine selvityksineen, niin Verohallinnon ei tarvitse silloin ottaa tulkintaa tämän tapahtuman luonteeseen.